Toimintaterapia-opiskelijoina törmäämme usein kysymykseen, mitä se toimintaterapia on. Tällä videolla haluamme siis jakaa tietoa toimintaterapiasta. Lyhyesti kerrottuna toimintaterapia on tavoitteellista ja toiminnallista kuntoutusta, jossa pyritään vaikuttamaan asiakkaan toimintamahdollisuuksiin. Seuraavissa osioissa avaamme hieman enemmän sitä, mitä toimintaterapia on eri asiakasryhmien kanssa ja millaisia asioita toimintaterapiaan liittyy. Videolla esiintyvän materiaalin kautta pyrimme tuomaan ilmi koulutukseen sisältyviä osia. Toimintaterapiassa lasta tuetaan leikissä, itsestä huolehtimisen toiminnoissa, vapaa-ajan vietossa ja koulutyöskentelyssä. Tavoitteena on siis tukea, ylläpitää ja kehittää lapsen tai nuoren toimintakykyä ja kehitystä. Toimintaterapiaan ohjautuu lapsia, joilla on normaaliin kehitykseen vaikuttavia haasteita, kuten esimerkiksi kädentaidoissa, omatoimisuudessa ja keskittymisessä. Toimintaterapiassa tärkeimpänä osana on leikki, mutta sen lisäksi voidaan hyödyntää erilaisia pelejä, askartelua, tabletin sovelluksia sekä terapiavälineitä. Toimintojen kautta pyritään saavuttamaan lapsen tavoitteet ja sitä kautta tukemaan lapsen normaalia kehitystä. Keskeinen osa toimintaterapeutin työtä on apuvälineet ja niiden tarpeen arviointi. Toimintaterapeutti kiinnittää huomiota erityisesti pienapuvälineiden tarpeeseen. Pienapuvälineet auttavat asiakasta toimimaan itsenäisesti arjen toiminnoissa, kuten ruoanlaitossa ja pukemisessa. Toimintaterapeutin tehtävänä on kartoittaa, mikä apuväline on juuri kyseiselle asiakkaalle hyödyllisin ja sopivin. Toimintaterapiaa opiskellessa pienapuvälineisiin ja niiden käyttöön tutustutaan koulussa sekä mahdollisesti myös harjoittelupaikoissa. Toimintaterapialla on vakiintunut ja tärkeä asema käsikirurgian parissa. Käsikirurgiassa tutkitaan ja hoidetaan käden sekä osittain koko ylärajan sairauksia ja vammoja. Toimintaterapeutin rooli nousee oleellisesti esille leikkauksen jälkeisessä kuntoutusprosessissa. Osana moniammatillista kuntoutusta toimintaterapeutti muun muassa harjoittaa asiakkaan kanssa käden käyttöä erilaisissa toiminnoissa ja pyrkii varmistamaan operoidun käden kokonaisvaltaisen kuntoutumisen. Leikkauksen jälkeen potilas tarvitsee useimmiten operoituun jäsenensä lastan ja sen valmistuksesta vastaa toimintaterapeutti. Myös osassa tuki- ja liikuntaelinsairauksiin sairastuneiden asiakkaiden parissa toimintaterapeutin työhön kuuluu erilaisten tukien valmistaminen. Tuki- ja liikuntaelinsairauksia ovat esimerkiksi reumat, selkäydinvammat ja osteoporoosi. Taustalla oleva video on esimerkki omien arvojen, unelmien ja tavoitteiden tunnistamisessa käytettävästä luovasta toiminnasta, jota voidaan käyttää muun muassa mielenterveyskuntoutujien toimintaterapiassa. Toimintaterapialla voidaan auttaa mielenterveyskuntoutujia heille merkityksellisen, kuntouttavan ja tavoitteellisen toiminnan avulla. Tavoitteena voi olla esimerkiksi sosiaalisten taitojen tai arjen hallinnan kehittyminen. Haasteellisia asioita harjoitellaan turvallisessa ympäristössä ja yhdessä asiakkaan kanssa etsitään konkreettisia keinoja ongelmien ratkaisuun. Terapiaa voidaan toteuttaa yksilö- tai ryhmäterapiana. Apuna voidaan käyttää myös taiteeseen pohjautuvia menetelmiä. Maahanmuuttajan, niin kuin mihin tahansa asiakasryhmään kuuluvan henkilön, toimintaterapiaan tulon syy voi olla lähes mikä vain fyysinen, psyykkinen ja tai sosiaalinen toiminnan haaste. Toimintaterapian tavoitteena on edesauttaa maahanmuuttajan sopeutumista uuteen maahan, unohtamatta kuitenkaan kaikkea sitä, mikä vanhassa kotimaassa oli tärkeää. Toimintaterapeutti pyrkii mahdollistamaan asiakkaan osallistumisen hänelle välttämättömiin ja mielekkäisiin asioihin tai auttaa löytämään näitä asioita arkeensa. Toimintaterapiassa voidaan harjoitella myös tärkeiden asioiden hoitamista ja asioimista uudessa maassa. Lisäksi toimintaterapeutti voi olla linkki maahanmuuttajien vertaistuloisiin ryhmiin. Toimintaterapian toteutus voi tapahtua yksilö- tai ryhmämuotoisena. Neurologiselta puolelta toimintaterapeutin asiakkaita ovat muun muassa aivohalvaus- ja aivovammapotilaat sekä erilaisia lihassairauksia sairastavat. Toimintaterapian tavoitteena on tukea asiakkaan omatoimisuutta ja toimintakykyä sekä edistää tai ylläpitää elämänlaatua ja mielekästä toimintaa. Toimintaterapiassa arvioidaan päivittäisistä toiminnoista selviytymistä, mieluiten kotiympäristössä. Lisäksi tarpeen mukaan voidaan arvioida tarkemmin esimerkiksi muistia tai kädenkäyttöä. Toimintaterapiassa voidaan myös tehdä erilaisia harjoitteita, esimerkiksi terapia vahalla, jonka avulla voidaan harjoittaa käden tai sormen liikkeitä. Esteetön asuinympäristö kuuluu kaikille ja oikeus esteettömään ympäristöön on turvattu laissa. Ympäristön muutostöiden tarvetta havaitaan erityisesti ikääntyneillä, kehitysvammaisilla ja näkövammaisilla. Esteetön ympäristö tarkoittaa sitä, että ympäristössä on helppo toimia toimintakyvyn haasteesta huolimatta.
Toimintaterapiassa kartoitetaan asiakkaan asuinympäristön esteellisyyttä ja suunnitellaan tarvittavat muutostyöt. Muutostyöllä pyritään helpottamaan jokapäiväistä elämää ja takaamaan turvallisempi ja toimivampi arki. Muutostyötä voivat olla esimerkiksi kynnysten poistaminen, tukikaiteiden asentaminen ja työtasojen madaltaminen. Ikääntyminen tuo usein mukanaan monenlaisia haasteita. Ikääntynyt voi esimerkiksi kokea haasteita ruoanlaitossa tai ostosten teossa. Tällöin toimintaterapeutti pyrkii löytämään keinoja helpottamaan ikääntyneen arkea. Ikääntyneellä saattaa esimerkiksi olla tarvetta erilaisille apuvälineille. Kun ihminen ikääntyy, kognitiiviset toiminnot hidastuvat. Toimintaterapeutti arvioi ikääntyneen kognitiivisia valmiuksia käyttämällä erilaisia testejä. Jos arvioinnissa ilmenee haasteita, terapeutti selvittää, millaisiin asioihin ikääntynyt kokee niiden vaikuttavan. Tämän jälkeen terapeutti etsii erilaisia menetelmiä, joiden avulla ikääntynyt voi helpottaa arkeaan. Terapeutti ohjeistaa ikääntynyttä menetelmien käyttöön sekä seuraa, onko menetelmistä hyötyä ja tekee tarvittaessa muutoksia.